No nää, tosiaan niin kuin puhuttiin tuossa vähän kovempi jakso menossa, niin otetaan tota erikoistekniikoita. Varmaan puotossarjaa ja kenties audittuja negatiivisia ja tietenkin vähän pakkotoistoja ja kaikkea mitä on itsekin tullut aina väännettyä, kaikkea mahdollista. Tänään etukäteisväsytys, kun Maria on tehnyt punnerusta pitkään eka liikkeelle, otetaan viparit tuohon ensin alle ja sitten vasta punnerus. Tuosta punnerus vielä. Tosiaan rinta oli puoli vuotta tauolla ja nyt sitä aletaan taas tekemään. Tänään tulee pari liikettä. Varmaan joku vinopenkki liike ja backdekki. Eipä siihen paljon muuta. Ainakaan vielä aluksi varmaankaan tehdään. Katsotaan. Viime viikolla herätteli yli puolen vuoden talviunen jälkeen rintaa. Kyllä se siellä vielä vissiin olemassa. Joskus vaan pitää priorisoida, että saatais fysiikka näyttää semmoiselta kuin halutaan. Palautumiskapasiteetti on kuitenkin rajallista. Kuulemma tämä. Saa reenätä, kun on juoma. Tää tuolla.
Jee! Neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista, kolmetoista, neljätoista, puristamalla maut. Nyt lähde heijaa yhtään maut. Siitä lähti suoraan. Öp, kaksi vielä. Öp, yksi vielä. Öp, hyvä. Seitsemän. Tarkana vaan. Kahdeksan. Laita mukaan. Nyt lähde jää yhtään maan auton. Suoraan tuosta. Öp. Kaksi vielä. Öp. Ja viimeinen jää ylös. Ja pidä. Hyvä. Pysätä ylös kaikki. Jokainen jää tuohon. Hyvä. Just noin. Just noin. Kaksi. Kolme. Neljä. Elä heijaa, mä tuun mukaan. Öp. Öp. Ja kerta vielä ylös jää sitten. Ja pidä. Ja pari negatiivista, sitten mä otan ylös. Sitten laskuja. Pidä se lasku. Pidä se lasku. Kerta vielä. Nyt pidä siellä. 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Se leviää kyllä.
vähän olemassa. Hyvä olemassa. Siitä. Tää yksi puolta, katsotaan mitä muuta tekee. Lähikuvaa. Pannaan nämä. Siinä sarjapaino. Aika paljon sinä. Katsotaan miten meni. Sitä kympillä siis. Katsotaan, otetaan muutama tästä. Katsotaan kukaan nostaa tänne. Kakkonen tälle. Joo, mä pään ton. Uusi ämpäri. Kolme. Jep. Neljä. Hyvin tulee. Kaksi vielä. Ylös. Paina. Kerta vielä. Jep. Paina vaan. Paina vaan. Raivolla nyt. Suutu sille nyt. Jep. Ja sit lähtee. Ylös. Hyvä. Just noin. Just noin. Tule, tule. Loppuasti. Hyvä. Lähtee. Räjähtäviä alhoita. Hyvä. Hyvä. Kolme. Neljä. Viis. Aina paina! Kerta vielä. Ylös asti, ylös asti. Hyvä. Hyvä. Nyt tehdään yksi puolikas ja yksi kokonainen. Puolen välisesti ihan yhdessä. Puolen välisesti. Okei.
yläterasta. Ensin tähän, sit ylös asti. Avataan sitä. Ihan alas, sieltä. Siihen. Hyvä. Ja sit ihan ylös asti. Hyvä. Siihen. Hyvä. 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 Just noin. Hyvä. Ja siihen. Ja ylös. Pari negatiivista, no niin, hitaita laskuja. No just, maata ylös. Ja lähtee. Pysäytä siihen. Pidä, pidä. Kerta vielä. Viimeinen lasku. Pidä siinä. Kovempa. Pysy, pysy. Pidä, pidä. Ja ylös. Hyvä. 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 Joo, takalokopat konnoissa.
Hyvä. Neljä. Viisi. Kuusi. Neljä. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. 11. Tarkasti pulista, mä tuun mukaan 12. 13. 14. 15. 16. Tarkasti, mä tuun mukaan. 9. 2 vielä. 1 vielä. Ja pito. Olkapäät oli siinä. Jatketaan rinnalla. Rinta ei puolen vuoden tehtiin, mutta ei kyllä kavonnut yhtään mihin. Ne on ne geenit. Okei. Okay. Eikä käsiäkään tehty puolen vuotta? Viime viikolla tein. No viime viikolla. Puoli vuotta oli taukoa käsille. Heti vei pumppiin. Rinta on siirrettävä. Hyvä. Hyvä. Thank you.
Porque yo me tomo un café, pues. Yo sé. Verdad, bien. Just niin. Siihen kaksi. Ajatko tänne? Hyvä. Neljä. Tarkkana vaan. Viis. Okei, okay. Mä en ole edes. Yksi vielä. Ylös! Ja pidä, pidä sasku. Hyvä, hyvä nyt. Voi kuvata olla vähän takana. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Kolme. Neljä. Hyvä. Viis.
vain itse. Se toinen puoli.